No niin, tänään paskakesän jälkeen, niin täällä olisi kuule paljon tekemistä täällä asioiden kanssa. Täällä puutarhassa pensaita pitäisi harventaa ja laittaa ja tukikeppejä korjata ja vähän pahimpia kasvuja ja rönsyjä vähän harsia ja taas polttaraisia pitäisi poistaa ja tehdä kaikenlaista. Mutta herneet vaan tuntuu kuitenkin nousseen kiitettävästi. Tullut kokonainen herne. Tuohon jäi laittamatta lunssan ja sateen ja paskan vuoksi. Olisi tullut vielä enemmän ja komeampi herne. Hernettä olisi tullut varmasti moninkertainen määrä, jos olisi tuonkin voinut laittaa tuota hernemaaksi, että jos lunssa pilannut sitä hommaa, mutta ehkä sitten ensi kesänä. Monessa marjapensassa tänä vuonna mitään kasvua, ne pitää hoitaa ja perkata kaikki kuolleet oksat ja kasvut pois. Täällä on sitten vielä puumarjoja. Puumarjoja, nekin on syötäviä. Ja olisikohan täällä jotakin kasvun näköistä. Hei, täällä on mustia, täältä täytyy ottaa. Tulee taas komia tullut tuosta herneaijasta. Hyvin monta metriä pitkä, vaan se vähän meni mynkkään. Tuli enemmän herneitä. Herneet näyttää tykänneet. Täällä on niinku tämä minun rakentama kasvihuonekolmio. Kasvihuonekolmio.